Kadut täyttyy ihmisistä, ne ei tiedä meistä mitään. Ulkona sua ottaa lohduton huominen. Rakkauden hinta on nimensä veroinen. Love me tender, love me true. En ole menossa minnekään, ei missään. Tule minun vuokseni, minun luokseni. Vain taaroja paperilla. Voi ei. Helsingin tunnetusti kova taso ylitti tänä vuonna kaikki odotukset. Mitäs mieltä te olette, kun te tiedätte hänen laulutaidot? Onko nyt tuomarit ihan pihalla? On. No niin. Ihan hyvä, mutta ei riitä. Ihan hyvä, mutta ei riitä. Ihan hyvä, mutta ei riitä. No huonommassa kaupungissa olisi tullut heittämällä läpi. Mutta tää on Helsinki ja täällä on ollut kyllä ihan naurettavan kova taso. Syvemmittä analyyseitä, ei jatkoa. Kiitos. Kiitti teille. Kiitos. The day we walk together. Ja pahimpia on Sä elämäni teit ja kaiken muuta laulutaitoa laulajilta, kilpailijoilta, niin mitä se hyvä laulutaito oikein tarkoittaa ja pitää sisällään? Se nyt sillä kun kuuntelee sitä, niin sä haluat kuunnella lisää biisejä. Ei pitäisi laulaa liian vaikeita biisejä, koska sun laulu ei soi silloin, koska sä mietit liikaa sitä tekniikkaa. Tell me how I'm supposed to breathe with no air. Totta kai, että pitää olla hyvä laulu, mutta sit se, että kun sä katot sitä tyyppiä, niin että se... Meidän taloon lisää aikuisia haluaa. No ensimmäisenä tulee tietenkin mieleen ajat, kun oli Britney Spears. Mutta Britneyhan on tavallaan mennyt, me halutaan jotain uutta. Pitääkö paikkansa? No itse asiassa mä laulan Britney Spearsin siitä aikaisemmasta tuotannosta silloin, kun hän oli vielä sellainen viaton.